Tommy. Itto! Ai, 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 ai. Tuo oli aika liukas tossa toi. Pidä. Jumalauta. Nyt loppuun saakka. Come on. Mä vedin oikean käden pidemmälle. Jep, joo, ja sitten jalka yes. Ylös. Jes, just näin. Tää oli se. Sitten siellä on se pinchi. Se pintsi niinku se palikka. Joo. Come on, Pasi. Come on. No niin. Nyt mä oon ainoa, joka joutuu häpeä. Oli toi toppauskin kyllä aikamoinen. Perri. Come on. Pidä, pidä. Ja sitten jalat ylös siihen kivasti, yes. Nyt kun tulee lähetys. Nyt tulee yes. Lähetys. Okei, okay, okei. Okay. Tuo lähetysjuna. Nice. Yes. Ei koskaan enää. Toivoa. Eikö sä tykännyt tästä?